Joo, joo, moro moro. Autossa istun, treeniin menossa. Mattot vetoja vetämään. Antero oli laittanut 10 kertaa 70 sekuntia mäkivetoja tälle lauantai-päivälle ja ulkona näyttäisi olevan luminen talvinen keli ja valmentaja oli myös sitä mieltä, että saa hyvän pidon, kun matolla juoksee sitten ne vedot. Jos 6 astetta saada laitettua sitä kaltevuuttakin siihen ja minuutin palautus vissiin 3,5-3,40 kilometrin vauhtia. En tiedä missä syke naputtaa niissä lukemissa, mutta se selviää kun lähdetään reeniä tekemään ja näin poispäin. Vähän tota rasitusta jaloissa kun on tota maanantaina vetänyt 1 tonnia 8 kertaa ja torstaina 20 kertaa 400. Aina tullut sitten vähän uitua ja tämmöstä tehtyä myös. Levelille siis ja mattoreeni. Se on lukossa, miten tota noin, niin päästään sisään. Löytyy mattoja, onko täällä vapaita. Yksi vapaa matto näyttää tänäkin olevan. Liikosta säätämistä, kun pitää vauhti saada oikein, kaltevuus oikein, kellosta väliaika vielä ja pysyä siinä seurannassa, että pidon pituus on 70 sekuntia ja palautuksen pituus 2 minuuttia, 3 vetoa juosta. Antaa liikosta säätämistä.
niin, reeni oli siinä. Kymmenen kertaa. Viimeinen oli 3:30 vauhtia. Kolme sitä ennen ehkä. 3:35. 3:40. 3:45. Ja aika taisi olla 3:50 vauhdilla. Sykkeistä en osaa kyllä vielä sanoa, että mitä näytti, mutta kyllä 170 kyllä nousi. Vähän vaikeeta tää on, kello on aikaa, lisätä vauhtia ja kaltevuutta. Eli 6% oli mäkivedon se kaltevuus ja vauhtia. Sitten säädeltiin 70 sekuntia veto ja 2 minuuttia hölkkäpalautus. Sitten vartin verran hölykkää tässä näin ja nyt tuntuu juoksu hyvältä tietenkin. Niin on treeniohjelma. Joo, semmonen reeni. Ei ollut yhtään hassumpi. Tunnin verran ja en tiedä paljon tuli kilsoja. Ehkä 14 sinne päin. Kun näkyy, niin keli on talvinen tuolla. Mennään pukkariin tai katsotaan, miten käydä vähän vielä selkiä ja vatsoja tekemässä tuolla salin puolella. Treenipaketissa. Teen vielä vähän tuossa keskivartaloa. Andro ohjelma. Olen laittanut vielä ohjelmaa päkiä nousuja. 4 kertaa, 20 kertaa. Ajattelin, että pohkeet olisi mennyt tukkoon mattojuoksusta, mutta ei ne ollutkaan mennyt. Positiivista se ja muutenkin koko reeni oli ihan positiivinen. Kyllä se kunto tästä nousee. Varmastikin. Ei muuta kuin kotia ja hiihtoa katsomaan. Tää on vähän uudenlaista treenaamista tää. Autolla treeneihin ajaminen ja sisällä juokseminen talvella, mutta ei nyt välttämättä mikään huono vaihtoehto. Tässä vanhanakin oppii jotakin uutta vielä. Siihen malliin.